Mä oon Maarit Malin Helsingin yliopistosta tuun ja muutama sana taustasta, että ennen kuin siirryn tuohon terveystieteiden maailmaan ja tutkijamaailmaan, niin mulla on pitkä kokemus tuolta perusterveydenhuollosta, että 15 vuotta Helsingin kaupungilla väestövastuu terveydenhuollossa on ollut vauvasta vaariin, äitiys, lapsenneuvoa, päivystystä ynnä muuta koko kirjo ja alueella, jossa päihdeongelmat on valtaisat. Sitten on ollut toisen mokoman työurasta tuolla Pohjanmaalla Vaasan aluetyöterveydessä ja ensin olin keskussairaalassa, josta sitten fuusio myötä sitten sinne työterveyteen. Eli aika lailla tuo perusterveydenhuollon kirjo on tullut tässä työuran aikana tutuksi. Jos ajatellaan nyt tässä tupakkavierotusta, tätä työterveyshuollon niin roolia, ja ajatellaan, että kattaa noin 2 miljoonaa työssä käyvää henkilöä ja vuosittaisia kontakteja noin 6 miljoonaa, jos ajatellaan siihen nähden, että mikä valtaisa niin mahdollisuus se on saavuttaa tietty määrä näitä työikäisiä henkilöitä. Ja tietysti se on se työterveyshuoltolaki, joka... Mitenkäs tuon saa tuon palkin tuosta muuten alhaalta? Saako sitä muuta? Joo. Se oli siinä pikkasen sen tekstin päällä. Jos ajatellaan tosiaan, että kuinka paljon tavoitetaan ja... No, laki määrittelee meidän työtä tosi paljon ja aika pitkään se on se perinteinen se altiste tarkastukset, mitkä on ollut se hallitsevassa roolissa, mutta kuinka niin kuin viime aikoina eläkeikäisen kun kasvaa ja tuli lappu, milloin oma virallinen eläkeikä, niin se on aika paljon kivunut sieltä muutamista vuosista takapäin, eli työkyvyn seuranta ja edistäminen ja työuran eri vaiheissa, jos ajatellaan kuinka iso rooli tällä tupakoinnilla on myös tähän niin kuin työkykyä ylläpitäviin toimiin, liittyy lukemattomiin sairauksiin, niin kuin aamupäivällä saatiin kuulla. No, yksi tästä lakisääteistä toimintaa on tämä TANO. Se tulee sanoista eli tietojen anto, neuvonta ja ohjaus. Ja erityisesti niin kun mä tuohon ohjaussanaan profiloisin, että se olisi enemmän niin kuin sitä ohjausta, eikä niinkään sitä, että paukutetaan sitä asiantuntijalähtöistä tietoa sieltä niin kuin ylhäältä alaspäin. Mutta nimenomaan niin kuin se tietojen anto ja neuvonta, ohjaus, mutta tässä korostuu myöskin niin kuin sitten se, että se on kokonaisvaltaista, että siellä on se asiakas yrityksen johto mukana ja työterveyshuolto ja työntekijöiden aktiivinen yhteistyö. Ja se, mikä on niin kuin viime vuosina aika pitkälle ollutkin tässä tapetilla, että justiin se työterveyshuoltojen ja työpaikkojen välistä yhteistyötä pitäisi ratkaisevasti kehittää. Ja näitä hankkeitahan on tosiaan ollut myös näitä niin kuin pientyöpaikkojen, joka on yksi semmoinen haaste työterveyshuollolle, muutamien työpaikkojen työpaikat. Mä toimin tutkimusprojektissa, Kari Reijula vetää tupakoinnin lopettamisen tuki työterveyshuollon tutkimusprojektissa, joka on ikään kuin jatko tutkimus, mikä on STM rahoittanut 2012-2014 tupakoinnin vierotuksen tehostaminen työterveyshuollossa, joka tuotti tietoa työikäisten tupakoinnin lopettamiseen tukeen liittyen ja jossa ilmeni moninaisia tarpeita kehittää työterveyshuoltoon ihan omia toimintamalleja.
Ja tuosta voisin oikeastaan vielä tässä niin kuin työterveyshuollon niin kuin roolistakin jo saada, että mä vertaan siihen aikaisempaan kenttään. Jos ajatellaan, että työterveyshuollon nämä terveystarkastusajat on aika pitkiä verrattuna, mitä silloin aikanaan tein sitä muuta terveystarkastusta. Eli siinä sitä aikaa kyllä niin kuin pitäisi olla ihan eri tavalla näiden interventioiden toteuttamiseen. Ja tässä tuli myös mieleen se, että on tuossa selannut vähän näitä, että minkälaisia terveystarkastuslomakkeita esimerkiksi eri työterveyshuollolla on. Että edellisessä työpaikassani, jokaisen tuli täyttää tämä terveystarkastus ensitietolomake ennakkoon. Ja siinä kun on tämä elintapa-osio kysymys, tupakoitko, niin se ei ole vaan pelkästäänsä niin kuin kyllä tai ei, mitä on jossakin muissa nähnyt. Siinä on myöskin määrät ja sitten ihan niin kuin näitä askivuosia, että paljonko ne on. Plus, että sitten siinä on oleellinen lisäkysymys sitten, että tarviiko sitä tukea. Ja se on aika niin kuin helppo siinä myöskin sitten heti silmäillä se, että mikä se on. Ja varsinkin silloin, kun hän on se kyllä, että mitä tukea, niin se on oikein oiva tarttumisen tilaisuus. Mutta kyllä silloinkin, kun siellä lukee se ei, niin onko ollut näitä tupakkakokeiluja ja kuinka monta yritystä ja mikä on tällä hetkellä se tilanne, onko elämässä jotakin muuta projektia päällänsä, että se ei ole nyt justiin tällä hetkellä akuutti, että miksi siellä on se ei-numero. Mutta näissäkin on niin kuin vaihtelevia eroja, että miten se siellä niin kuin lomakkeessa tulee esille. Ja tässäkin voisi olla semmoinen yhtenäväinen suositus, että siellä olisi myöskin se kysely siitä, kysymys siitä tarpeesta ja halusta, innokkuudesta juuri tällä hetkellä siihen tuen saamiseen. Ja nyt mä kerron siitä edellisestä tutkimusprojektin tuloksesta. Ja tässä kun oli näistä hammaslääkäreiden, niin vähän samankaltaisia vastauksia liittyen. Ja prosenttimäärä on ollut suurin piirtein samaa luokkaa. Se on tehty valtakunnallinen kysely 13, työterveyslääkärit ja hoitajat. Siinä on työterveyslääkäri Kari Reijulan kirjoittama artikkeli viime vuonna. Ja tämän tuloksen mukaan tätä työterveyslääkärillä ja hoitajilla tätä perustietoa tupakasta vieroituksesta kyllä on. Ja 90 lääkäristä otti tupakoinnin puheeksi terveystarkastuksissa ja hoitajista suurin osa lähes poikkeuksetta. Ja tavallaan justiin siinä, kun se terveystarkastuksissa se siellä tämä lomake, jos on täytetty ja mikä se on sitten se käytäntö, niin se on aika helppo, koska se kuitenkin se elintavat kuuluu oleellisesti tähän. Mutta sitten tosiaan, että mitkä sitten oli niin kuin ne valmiudet sitten toimia niin kuin ihan asiantuntijana sen aiheen tiimoilla, niin siinä on sitten eroa. Ja tässä justiin myöskin tässä, että kuinka se asia otetaan puheeksi. Että hiljattain juttelin erään lääkärin kanssa, joka on valmistunut 2007 lääkäriksi. Ja silloin sanoi, että silloin ei vielä ole tästä motivoivasta haastattelusta ollut puhetta. Eli tämäkin on niin kuin menetelmällä kuitenkin, ei siitä hirveän kauan ole puhuttu. Itse olen ammattikorkeakoulussa näitä opetus- ja ohjauskursseja vetänyt, ja että nykyään se toimii, pyörii siellä, mutta ei se hirveän 90-luvulla, jolloin itse on valmistunut, niin ei tämmöisistä asioista puhuttu siihen aikaan niin kuin mitään. Et jos me ajatellaan, että jos ruvetaan laskemaan, että kuinka iso määrä siellä kentällä on sitä kaartia, jotka ei ole peruskoulutuksessa saanut ja ehkä ei ole sitten lisäkoulutusta käynyt, niin väittäisin, että tässä niin kuin sitä osaamista vielä että sille on tarvetta. Ja sitten siellä oli, että tätä aikaa kyllä niin kuin koettiin olevan riittävästi, ja tosiaan ajatellaan, että silloin
aikanaan oli se lastenneuvola tarkastus, se oli 30 minuuttia. Se oli aika, niin kuin aika hurja tahti, että jos siinä on koko perhe vastaanotolla ja vauva ja parivuotias ja ottaa se siinä, että aika hurja, että siinä on kiire hoitaa ne temput, rokotteet ynnä muut, että siinä mielessä niin kuin työterveyshuollossa sitä aikaa on. Mutta sitten toinen juttu on sitten se sairasvastaanotto, että siellä se ei niinkään toteudu harvemmin ja siellä tätä aikapulaa on tullut enemmän esille, että sitä ei keretä siellä ottaa, että tässä täytyisi myös vähän ryhdistäytyä. No tässä on siinä mielessä sitten muun muassa, että kun tuli työterveyshuoltoon nämä uudet pykälät, eli myöskin aika pitkä aikaisemminhan oli siellä esimerkiksi työterveyshuollon sairausvastaanotolla on niin kuin sairaanhoitaja, jolla ei ole välttämättä ollut ollenkaan sitä työterveyshuollon koulutusta, erikoistumista ollenkaan. Ja nykyään tähänhän on tuli se muutos, että siellä on se työterveyshuollon erikoistuminen, eli se näkökulma sitten on siellä ennaltaehkäisevässä enemmän pitäisi olla. Mutta edelleen se sairasvastaanotto on haaste ja se asia voi mennä siihen sairauteen enemmän, vaikkakin jos ajatellaan, että se kremppa monesti siihen liittyy siihen tupakkaankin ja elintaso sairaudet, verenpaineet, selkäongelmat ynnä muut, että siellä tarvitaan tätä tehostamista. Ja sitten oli näissä oman työpaikan hoitopolussa ja mallissa oli kehittämistä, että jos ajatellaan, että yksi kolmasosa koki, että se toimii tämä vierotuksen hoitopolku, että aika vähän. Siellä tarvitaan sitä terävöittämistä. No, sitten jos ajatellaan, että mikä tuota se tupakkavierotuksen nykytila siellä työterveydessä on nyt tällä hetkellä. Ja äsken kun oli puhetta siitä, että se pitäisi ottaa se koko se tupakoitsijan historia ja justiin tämä työpaikkataso mukaan siihen, niin nyt nämä interventiot kohdistuu tällä hetkellä kyllä sinne yksilöön. Ja sitten kuitenkin, ja myöskin sitten, kun tuossa oli, että näistä hoitopoluissa on puutteita, että jos sieltä annetaan se sampiksi tai sitten näitä tupakkavierotuslääkkeitä, niin se, että kuinka se pärjää sen kanssa. Myös näissäkin, että näitä lopetetaan sampiksi ja valitettavan usein liian aikaisin, koska luullaan, että nyt tässä pärjätään ja kuitenkin sitä sampiksia pitäisi syödä vielä pidempään. Tai että annetaan niitä nikotiinilaastareita ja koita pärjätä. Että siinä prosessissa tarvitaan tekemistä. Tuossa tuli sairasvastaanoton puutteet. Seuranta ontuu ja se on vaihtelevaa ja tässä luonnollisesti vaikuttaa sitten tämä työterveyshuollon nämä sopimukset. Jos ajatellaan, että joka puhelusta, joka naksahdus, mikä siellä työterveyshuollossa tehdään, niin klik menee se lasku sinne työnantajalle ja edes potilaat ei tätä niin kuin ymmärrä, että se jokainen puhelu, mitä hän siellä käy, niin lasku menee sinne. Ja kuinka sitten se työnantaja on tässä mukana ja kuinka on sitten sitoutunut tähän, että tätä ohjantaa ja neuvontaa voi tehdä. Että se on yksi kanssa semmoinen, minkä takia niin kuin tätä ei voi työterveyshuollossa ajatella sillä tavalla, että se olisi ainoastaan se potilas, vaan myöskin niin kuin motivoida se työnantaja tähän työhön, että miksi tähän ihan oikeasti kannattaisi satsata tähän seurantaan, miettiä niitä vaihtoehtoja,
että no, nyt ollaan digiloikkaan hypätty vauhdilla, että se ei tarvi aina olla sitä, että se asiakas lähtee sinne vastaanotolle ja siihen menee aikaa. Myös nämä puhelinsoitot on todettu tehokkaammiksi, mutta tässä niin kuin sitä motivoimista sinne työnantajapuolelle. Ja tässä oli mielenkiintoista kuulla näistä ryhmistä, miten jossakin ne toimii. Vaan edellinen tosiaan työpaikka, mistä on edelleenkin virkavapaalla, niin justiin tarkisti, mikä on tällä hetkellä, kuinka ne tupakkaryhmät siellä pyörii. Niitä on muutaman vuoden ajan siellä tarjottu, ja muista silloin, kun Vaasan keskussairaala julistautui savuttomaksi, ja muun muassa sitten tässä yhteistyössä sitten keskussairaalan väelle tarjottiin näitä tupakkaryhmiä. Ne ei käynnistynyt sen takia, kun ei niihin ollut tulijoita. Ja no, tokihan tässä sitten on myös niin kuin sitten sekin haaste, se lähteminen sieltä kolmivuorotyöstä sinne eri paikkaan. Että siinä, kun mä olin keskussairaalan työterveyshuollossa, niin me oltiin siinä samalla alueella, ja joten se pistäytyminen oli siinä hyvin helppoa ja joutuisaa, ja silloin myös sairaala antoi ilmaiseksi näitä sampiksia, mutta sitten kun tuli tämä ulkoistaminen, niin se tilanne muuttui. Ja näissähän on valtavia sitten eroja siitä, että jos on se oma työterveyshuoltoyksikkö, mitä aika valitettavasti aika harvassa enää on sitä omaa, ja varsinkin teollisuudessahan se olisi justiin se tärkeää, että se osaaminen säilyisi, että ulkoistamisen myötä myös sitä asiantuntijaosaamista menetetään paljon. No sitten näitä, niin kuin, mitä mainitsin tuossa, että sitä behavioristisia piirteitä siellä ohjauksessa esiintyy, eli sitä turhan paljon sitä asiantuntijalähtöstä, eli sitä motivoivaa haastattelua, joka pohjautuu siihen dialogisuuteen, kysytään niitä M-kysymyksiä, mikä tässä niin kuin on se juttu, ja myöskin sitten sinne siihen näitä ratkaisukeskeisiä menetelmiä olisi tärkeää osata, että jos on näitä aikaisempia kokeiluja ollut ja on lopettanut, niin palataan myöskin niihin, että mikä silloin onnistui, ja että näitä ohjaustapoja tarvitaan. Ja myöskin tämä sitten sen ymmärtäminen, että sitä ei ole välttämättä sisäistetty tätä nikotiiniriippuvuutta sairautena, että ei se nyt ihan niin tosiaankaan mene, että lopeta ja potilas, asiakas tottelee ja lopettaa, vaan siellä on niitä yrityksiä saattanut olla jo monta. Ja sitten se, mitä siellä työssä kanssa, että joskus niin kuin se, että saada se asia puheeksi, että tätä ylhäältä päin saarnaamista, syyllistämistä on ollut niin paljon, että joskus ihan kuulee, että mä en nyt jaksa ruveta kuuntelemaan mitään saarnaa taas kerran. Eli se ei niin kuin, sillä me ei voiteta yhtään mitään sillä tykittämisellä. Että se, kuinka me puhutaan, niin se on ratkaisevaa. Tässä meidän hankkeessa, mitä me nytten fokusoidaan, eli siellä keskellä on tuo tupakoinnin lopettamisen tuki. Ja siellä tulee olla kivijalkoina se työterveysyhteistyö ja sitten myös nämä työterveyshuollon omat prosessit, jotta se potilas asiakas, työkas tuottaa hedelmää. No tästä työterveyshuollon prosesseista, nämä kyselyt tehtiin tosiaan työterveyslääkärille ja hoitajille, ja nyt meillä on tuossa niin kuin ajatuksena, että olisi ihan hyvä tämä tehdä myös työfysioterapeutille, ja jos ajatellaan, että ja me tiedetään jo se, että mitä useampi ammattihenkilö tähän asiaan puuttuu, niin sitä tehokkaampaa se on, että menee hammaslääkärille ja fyssarille niiden selkäongelmien takia, että sitä, että mitenkä olisi. Ootko ajatellut, että kun se selkä on nyt tuossa kunnossa ja
tiedetään, mitä se vaikuttaa välilevyihin ja moneen tulesairaukseen, joka on sitten taas sen työkyvyn kanssa yhteydessä. Ja sitten se työterveysyhteistyö. Missä sitten nämä työterveyshuollot vois sitä osaamista myöskin terävöittää? 3 minuuttia. No niin, hyvä. Ja sitten mä menen tuohon hyviin käytäntöihin, kerron noista. Tässä projektissa myös Kaunialan sairaala teki tämmöisen projektin ja keskittyi tähän esimiestukemiseen. Ja siellä oli tämmöinen aivan oma hanke, joista sitten he vastasi tähän työyliopiston vastaamaan kyselyyn, että kuinka niin kun tällä oli myös tosi iso merkitys siihen, että esimiehet sai sitä tukea. Ja silloin myöskin se Kaunialan sairaalan savuttomuushanke meni aika hyvin läpi, koska nämä esimiehet sitten oli valmennettu siihen näiden alaistensa tukemiseen. Yksi on Puuliiden Harjavallassa on toteuttanut onnistuneen projektin. Siellä on ollut Sampix-projekti. Ja siellä on muun muassa laskettu sitten ihan se, että kuluja meni, Sampix makso vähälle 20 000 euroa, eli siinä laskettiin, että säästö on ollut se 50 000 euroa. Kannatti nämä lääkkeet näille tarjota, ja siellä on myöskin sitten tämä metalli- ja tupakoimisen haitallista yhteisvaikutusta, jota siellä tutkitaan. Työpaikkayhteistyöhön. Savuttomuuskampanjassa monesti tämä yritys vetää työterveyshuollot mukaan tähän aktiivisempaan rooliin. Toimintasuunnitelmia päivitetään vuosittain. Mikä se olisi se ensi vuoden suunnitelma? Olisiko se sen ergonomian lisäksi? Mitä jos teidän työpaikka lähtisi tähän savuttomuuskampanjaan? Ja siinä tietysti tätä projektiosaamista tarvitetaan. Ja että työterveyshuolto osaisi ottaa kopin siitä. Nyt mä en tiedä, ehdinkö mä Vaasan Prismaa kerron. Joo. No, tässä oli viime viikolla, huomasin näitä tutkimuksia. 13 oli Vaasan Prisma ruvennut miettimään tätä, käynnistänyt tämän hankkeen. Ja suunnitteluvaiheessa oli sitten tilannut Vaasan ammattikorkeakoululta tutkimuksen opiskelijalta, miten tätä tulisi toteuttaa ja kyseli työntekijöiltä, kuinka tämä heidän mielipiteitään. Ja siellä tuli tätä, että he haluaisivat tämän savuttomuuden. Ja nyt mä niin kuin ajattelin, mä katsoin, että se strategia edelleen puuttuu. Että nyt siellä voisi se työterveyshuolto ottaa koppi siitä Prismasta, että hei, teillä on tällainen, ne on näin pitkälle jo niin kuin mennyt siellä, että ne on tällaisen esitutkimuksen jo tehnyt, mutta se päätös on vielä tekemättä. Yritystä kiinnostaa numerot, sairauspoissaolot, jos ajatellaan, että 2000 euroa suurin piirtein maksaa tupakoja. Näitä enemmän tiedotusta sinne. Päihdeohjelma on jo yrityksessä, savuttomuushoitomalli, sen tulisi luoda. Systeemivaikutus on tosiaan näissä ymmärrettävä ja välttämättä tämmöisellä pamputtajatyylillä me ei päästä kauheasti tässä asiassa eteenpäin. Se voi nostaa vaan sitä kapinaa siellä. Ja mä katsoin, että tämä jo 2000, tämä parveketupakointi on ollut siellä. Ja nyt sitä käydään kuumana tuolla mediassa sitä keskustelua. Ja korvaavien toimintojen etsintää tässä meidän hankkeessa. Pakko sanoa, meillä on aivan mahtava terveysteknologinen vempain tässä kehitteellä. Ja nyt on koodaan ja kovasti kaapataan tähän älypuhelin sovellukseen, että nyt on tämmöistä aivan uutta ja mullistavaa sitten viritteillä. Näin, hyvä. Jää vähän keskustelua. Kiitos.